hetki sitten matkalentokorkeuden ja jos lähestyminen sujuu ilman suurempia ruuhkia, niin lentoaika on puolisen tuntia. Ja sää perillä on pilvistä ja lämpötila 23 astetta. Toivottavasti olette viihtyneet kanssa ja oikein hyvää päivän jatkoa. Ladies and gentlemen, captain here, we just left our cruising altitude for approach. And if the traffic is smooth, remaining flight time is about half an hour. And London area weather is cloudy, temperature 23 centigrade. I hope you have enjoyed the flight and have a nice day.
elektroniset laitteet. Lentotilassa olevien mobiililaitteiden käyttöä voitte jatkaa. Pyydän teitä myös nostamaan istuminen selkänojan pystyasentoon ja lukitsemaan pöytänne paikalleen sekä laskemaan käsinojat alas. Kannattaa nostakaa myös ikkunasuojukset ylös. Ja paikallinen aika on aivan tuota pikaa 5. Minä nämä herrat. Please fasten your safety belts and switch off electronic appliances. However, you may continue using your handheld devices in flight mode. Please stow away your table, raise the back of your seat to an upright position and lower the armrests. We also ask you to open the window blinds. And the local time is now 5 p.m. Jos jatkatte matkaan lentäen Lontoon Heathrow lentoasemalta, olkaa hyvä ja seuratkaa lentoaseman violetin värisiä Flight Connections -opasteita ja siirtykää suoraan lentonne lähtöterminaaliin. Tarkistakaa jatkolentona lähtöportti ja terminaali lentoaseman monitoreista. Perillisselvitetyt matkatavarat siirretään automaattisesti jatkolennolle. Finnairin ja British Airwaysin lennot Helsinkiin lähtevät terminaalista 3. Minä nämä rahat. No, minä fortsätän ja flyg från Lundoni folkflygplats. Meningen följa flight connections skyltarna och gå direkt till avgångsterminalen. Kontrollera terminalen och avgångsporten i flygplatsens monitorer. Om ni har checkat in er bagage ända till destinationsporten flyttas den automatiskt till avslutningsflyget. Finnas och British Airways flyg till Helsingfors avgång från terminal 3. Ladies and gentlemen, if you have a connecting flight from London Heathrow, please follow the purple flight connections signs and proceed to the right terminal. Check the terminal and the gate number on the airport monitors. If your baggage has been checked through to your final destination, it will be automatically transferred to your connecting flight. Finnair and British Airways flight to Helsinki depart from Terminal 3.
in 30 minutes. Thank you.
edustajat, pyydän teitä vielä hetken aikaa istumaan paikallanne turvavyö kiinnitettynä, kunnes vastaava merkkivalo on sammutettu. Olettehan varovaisia, vaan tässä ne matkatavaran hyllyjen luukkuja, ettei tavarata pääse putoamaan. Me tuomme teidän viihtyneen tällä Finnairin vankan lennolla. Kiitoksia kaikille ja tervetuloa uudelleen. Toivotamme teille oikein mukavaa loppupäivää. Minä damer och herrar, jag ber er nu sitta kvar på era platser med säkerhetsbältena först vända tills julskylten har släckts. Var försiktiga när ni öppnar bagageluckorna så att ingenting faller ut. Vi hoppas att ni har trivts ombord på Finnairs vandrarflyg. Tack för alla och välkomna åter. Och vi önskar en god fortsättning på dagen. Ladies and gentlemen, please be seated and keep your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. Please open the overhead lockers carefully to prevent items from falling out. We hope that you have enjoyed this Finnair on our flight. We look forward to having you as our guest soon again. Thank you, goodbye and have a very nice evening. Cabin crew, take your door positions. Disarm your doors and cross-check.